Morjesta. Luen nyt tästä Isabel Sydämen kutsukirjasta ensimmäistä kappaletta, päästä vähän juoneen mukaan. Saapuminen Chileen. Matkustin Chileen, koska olin kirjoittanut kirjan Sydämen voimasta ja siitä oli tullut Chilessä bestseller. Kustantaja oli kutsunut minut lehdistötilaisuuteen ja gaala-illalliselle ja pyytänyt chileläistä kirjailijaa Isabel Allendea tapaamaan minua hotellille. Isabel oli saanut viestin ja saapui sovittuun aikaan hotellille. Odotin häntä hotellin ulko-ovella. Oli iltapäivä, mutta ilma oli miellyttävän lämmin. Isabel saapui upealla kiiltävällä mustalla autollaan hotellin ulko-oven eteen. Hän astui auton takapenkiltä ja kun ovi aukesi, näin hänet ensi kerran ja lumouduin. Hänellä oli harteillaan läpinäkyvä punainen sifonkihuivi, joka liikkui kauniisti tuulessa. Kun hän nousi autosta, ojensin käteni ja hän tarttui siihen. Tunsin hänen pehmeän kätensä. Sitten hän nosti katsensa ja katsoi minua tummilla silmillään ja hymyili lempeästi. Olin taivaissa. Se tervehdys oli niin järisyttävän kaunis, lempeä, sydämellinen. Siinä ei tarvittu sanoja. Isabel talutti minut sisään hotellin ovesta, koska järkeni ei pelannut siinä tilanteessa. Istuimme sohvalle ja vaihdoimme tervehdykset. Hola Isabel, hola Pasi. Hän kysyi matkastani. Sanoin, että matka oli sujunut hyvin ja että minulla oli ollut mukava lento. Rohkaistuin ja sanoin espanjaksi. Que calor, mucho gusto Isabel. Hän naurai ja vastasi. Si es muy calor, ahi, mucho gusto Pasi.